Alright. Imre tässä taas moi. On aika pistää uutta videota tulemaan. Toivottavasti tykkäätte. Tällä kertaa en itse soita, vaan pistän vaan vähän taustakompia. Päivä vain ja hetki kerrallaan saa, siitä aina lohdutuksen saa. Mitä tuokin päivä tullessansa, siitä aina tyydytyksen saa. Oi mua Herra, ota Isän kädestäsi. Päivä vain ja hetki kerrallaan. Oi mua armas, auta Herra Jeesus, sinun